Oletko Sypratega? Radio Helsinki. Olet ystävien seurassa. Tämä on Radio Helsingin aamut. Kello on 10.21. Tässä on Kadia, tuossa on Koskelo ja jossain tuolla pöydän alla taitaa olla Nakki Koiralainen. Nyt meillä on ilo toivottaa vieras tervetulleeksi, joka käyttää itsestään moninaisia titteleitä. Hän on sukupuolen tutkija, seksologi, seksuaalihallituksen puheenjohtaja. Sen lisäksi hän on ammattidomina, espoolaisrouva ja omien sanojensa mukaan huora. Tia Forsström, kiitos, että olet täällä tänään. Kiitos kutsusta. Tuo tittelisarja on, se on ehkä historiallinen Radio Helsingin aamuissa. Ensinnäkin se on historiallisen pitkä, mutta myöskin toi yksi sana tuosta listasta, huora, on varmastikin se, joka pysäyttää. Kirjan ammattirakastaja takakannassa kysytään, että saako huoraa huoritella? Tiia, miten vastaat? Mä vastaan, että vain huoran luvalla. Mä huorittelen itseäni tietoisena siitä, että se on tosi ladattu sana ja häpäisytarkoituksessa käytetty sana. Ja sen takia se on ollut mulle tärkeää ottaa haltuun ja reclaimata niin sanotusti. Mutta kaikki kollegat eivät pidä siitä ollenkaan. Ja kaikki, varsinkin naiset, varmasti on tottunut siihen, että sitä käytetään ihan muussa kuin, niin kuin itse määrittelytarkoituksessa. Eli kysytään ennen kuin huoritellaan. Joo, totta, sitä käytetään semmoisen sukupuolimoraalin lokaamistarkoituksessa, millä ei välttämättä ole mitään tekemistä sen työn kanssa, jota voi harjoittaa. Mutta voiko yksi ihminen sun mielestä vallata tällaisen symbolin? Että voidaanko me esimerkiksi pyrkiä tekemään hakaristista positiivinen tai ottaa joku muu tosi ladattu symboli ja sitten pyrkii sisältäpäin muuttamaan sen tavallaan sisältö? No ei munkaan kohdalla nyt sentään yhdestä ihmisestä ole kyse, että kyllähän tässä on kysymys paljon isommasta keskustelusta, jos ajatellaan vaikka slut-shaming-ilmiötä ja sitä keskustelemista, että kyllähän niin kuin tämän tyyppistä sanastoa on otettu haltuun jo jonkun aikaa ja ympäri maailmaa ja ehkä niin kuin mun kohdalla sitten jotenkin erityiseksi tilanteen tekee se, että kun meitä ei niin kuin avoimesti seksityötä tekeviä ihmisiä Suomessa ei oikeastaan ole omalla nimellä ja kasvoillaan tekeviä, niin mä otan sitten vähän niin kuin sellaista laajempaa vastuuta kuin tällä hetkellä sitten mulla on se mahdollisuus. Sulla on poikkeuksellinen näköala siihen, millä tavalla seksuaalisuus ilmenee suomalaisessa väestössä. Aikoinaan kun Alfred Kinsey julkaisi tämän kuuluisan raporttinsa 40-50-luvun taitteessa, niin se oli hirvittävä shokki, kun tabut meni rikki, kun siinä kävi ilmi, että esimerkiksi homoseksuaaliset kokemukset on paljon yleisempiä kuin siihen aikaan ajateltiin. Mitkä sellaiset asiat sun mielestä on tällä hetkellä tabun kaltaisessa roolissa tässä kulttuurissa, mitkä liittyy seksuaalisuuteen? Et mistä me ehkä puhutaan 20 vuoden päästä, mutta ei jotenkin tänään vielä pystytä? Hirveän monet. Ja sitten, no, tähän pitää vastata sille sekä, että koska meillähän on niin kuin lukuisia rinnakkaistodellisuuksia ja kuplia, että on niin kuin alakulttuureja, joissa on hyvin vähän tabuja, tai isojakin alakulttuureja ja kuplia, joissa on hyvin vähän tabuja, ja sitten meillä on niin kuin paljon keskustelua, jossa on vaikea puhua ylipäänsä vaikka halusta tai nautinnosta, että sekin on jo tabu, että haluaa tai kiihottuu, eli kaikki siltä väliltä on todellisuutta, mutta joo, olen tietoinen siitä, että kaupallinen seksi kokonaisuudessaan ja seksityö, seksi- ja erotiikka-alan työ on sellainen yksi iso tabukokonaisuus, josta tuntuu olevan tosi vaikea puhua suoraan. Me tuossa joskus Arton kanssa puhuttiin siitä, että joidenkin tutkimusten mukaan esimerkiksi nuoriso maailmanlaajuisesti, vaikkapa sanotaan, no okei, ei oteta maailmaa, otetaan vaikkapa amerikkalainen nuoriso, alle 25-vuotiaat nuoret, määrällisesti harrastaa vähemmän seksiä kuin vaikkapa me 25-vuotiaana tai alle. Tunnistatko tämmöisen ilmiön, että jokseenkin siinä on tapahtumassa joku tämmöinen murros tai muutos? No sex please, we are young. Tässä on tätä monta monessa. Yksi kysymys, jota ei voi ohittaa, on se, että miten näitä tutkimuksia tehdään, eli mitä seksillä tarkoitetaan. Sooloseksin harrastaminen lisääntyy koko ajan, mutta me ei näissä tutkimuksissa tunnisteta sitä seksiksi ilmeiseksi. ja myöskin, niin jos ajatellaan vaikka finsex-tutkimuksia Suomessa, niin nehän edelleen lähtee siitä, että seksi tarkoittaa yhdyntää, lähinnä heteroyhdyntää, että sinne katoaa aika paljon sitä seksiä. Mutta kyllä mä sen tunnistan, että mua nuoremmat ikäluokat ja mun lapset on täysikäisiä, mutta että kuitenkin nuoria, niin lasten ikäluokka, niin on harkitsevaisempaa, käyttää vähemmän päihteitä, ajautuu vähemmän tilanteisiin ja valitsee enemmän. Jos puhutaan sun tästä yhdestä työstä, tästä kaikkein kiistanalaisimmasta, niin onko se sellainen, että sä pystyt kontrolloimaan ne muuttujat, mitä siinä on? Mä mietin turvallisuusaspekteja esimerkiksi. Onko se sellaisia asioita, jotka pystyy jollain tavalla hallitsemaan, ettei sinne tule joku sellainen asiakas, joka on väärällä mielellä liikenteessä? Joo, siis mun asemani on tosi etuoikeutettu.
hirveän monella tavalla, mutta joo, mä pystyn valikoimaan asiakkaita ja mä pystyn tekemään työtä sillä superturvallisesti. Täytyy sanoa, että niin kuin myöskin julkisuus suojelee tosi paljon. Et siinä vaiheessa, kun mä tulin kaapista, me tultiin mun miehen kanssa kaapista seksityön kanssa muutama vuosi sitten, niin kaikki häiriöyhteydenototkin väheni ihan eksponentiaalisesti, että mä en enää ole niin kuin joku huora jossain, vaan mulla on nimi ja mulla on kasvot. Se tarkoittaa sitä, että mulla on entistä asiallisempia asiakkaita. Mitäs juodaanko jotkut päiväkahvit ennen kuin luodaan asiakassuhde, tutustutaanko ensin vähän ennen kuin ainoastaan jos asiakas niin haluaa ja niin tilaa. Kyllä seksityössä on kysymys seksistä. Pääsee suoraan asiaan, jos kyllä, vaikka eteisessä. Tia Forsström, sä oot kirjoittanut kirjan, jonka nimi on Ammattirakastaja. Ja nimi viittaa siihen, että ammatissa myös tunteella on jokin rooli. Meneekö joskus rakkauden puolelle? Lähes aina. Aina? Mun rakkauden määritelmä tai jotenkin rakkauden kirjon määritelmä vähän niin kuin pakenee määritelmiä, mutta että... Ja siitä voisi keskustella monta tuntia, että mitä se tarkoittaa, mutta että kyllä mä koen hyvin samalla tavalla kuin aika moni esimerkiksi mun terapeuttikollega ja terapeuttituttavat kuvailee, että kyllä he niin kuin sen tunnin ajan yrittää rakastaa sitä ihmistä, joka siinä huoneessa on ja rakastaa, kaataa rakkautta sen päälle. Siitä siinä on kysymys myötätunnosta ja kiintymisen tunteesta ja siitä, että toinen saa olla juuri sellainen kuin on ja tulee kohdatuksi kokonaisena tämän tyyppisiä asioita. Mä ajattelin, että rakkaus on. Se on aika eri asia kuin se, mitä niin kuin rakastuminen on tai rakkaus jossain kiinteässä parisuhteessa, jossa on parisuhdeorientoitunut ihminen ja näin. Et mullahan kuitenkin niin kuin on hyvin selkeä jako siinä, että mikä on mun yksityiselämää ja mikä on mun työtä. Muiden parafiliat ja perversiot kiinnostaa. Sä kohtaan työssäsi kaikki mielenkiintoisia fetissejä. Onko jotain sellaista, mikä saa yllätettyä sutkin? Mä en tiedä, haluatko nyt mainita mitään yksittäistä esimerkkiä, mutta vieläkö tulee vastaan sellaisia juttuja, jotka vaan hämmästyttää? Että joku saa tosta kiksit. No tavallaan fetisseissä, jos mä ajattelen, tai fantasioissa ylipäänsä, mutta ehkä fetisseissä varsinkin, niin se pointti on se, että mikä tahansa voi olla suuren nautinnon ja ilon ja kiihotuksen lähde tavallaan niin kuin lähtökohtaisesti se. Niin kuin fetissin määritelmä on sellainen, että mikään ei voi enää yllättää, että kun se voi olla niin kuin mikä tahansa asia. Et ehkä niin kuin tietyssä mielessä niin kuin hauskuuttaa tai jotenkin kutkuttaa eniten sellaiset asiat, jotka on niin kuin mulle hyvin arkisia. Joku, että ihmiset niin kuin haluaa, että, tai siis mua esimerkiksi musta jotenkin tosi hupaisaa ja ihanaa, että joka kerta kun mä näyttäydyn julkisuudessa jossain vaatteessa tai jossain silmälaseissa tai jossain kampauksessa, niin välittömästi 2 tunnin sisään tulee pyyntö, että mä haluan tavata sun ton näköisenä ja niin kuin noissa kengissä, jotka voi olla vaikka kroksit. Kroksit ja ehkä tiskiharja käteen ja nyt tämä menee jo mun fantasioiden puolelle pahoittanut. Helsingin Sanomatkin lähestyi sinua jutun muodossa ja se löytyy tuolta hs.fi-osoitteesta, jossa kirjoitetaan, että sä työnsä kautta Tia Forsström uskoo tietävänsä, mikä monessa makuuhuoneessa on pielessä. Niin pitäisikö meidän nyt todella Arton kanssa olla huolissaan siitä, että meidänkin makuuhuoneessa on jotain pielessä? Nyt nostetaan kissa pöydälle. Joo, ehkä siinä oli toimittajan muotoilua ihan jonkun verran. Ehkä täytyy sanoa, että toisaalta myös niin kuin seksologiaopintojen kautta ja kohtuullisen paljon tiedossa siitä, että mikä on makuuhuoneessa pielessä ja mikä makuuhuoneessa toisaalta keskimäärin pelittää ja mikä toimii. Niin ei suomalaisessa makuuhuoneessa ole yhtään sen enempää pielessä kuin missään muuallakaan. Ja siellä on äärettömän hienoja asioita, tapahtuu jatkuvasti. Ehkä se, mitä mä oon kyllä tässä niin kuin näiden seksityövuosien aikana niin kuin ilahtuneena oppinut, on se, että suomalaisten makuuhuoneessa tapahtuu paljon niin kuin laajemmalla skaalalla asioita, kun mä uskalsin toivoa, että se on moninaisempaa se seksielämä Suomessakin kuitenkin. Mitäs Tia Forsström, voiko normaali ja epänormaalin välisen rajan piirtää johonkin? Miten sä itse sen havaitset? Sä voit piirtää sen ihan mihin sä haluat. Mihin sä itse piirrät sen? En mihinkään. Et mihinkään? Ei, mä en tykkää näistä sanoista ollenkaan. Normaali ja epänormaali viittaa niin kuin normeihin ja normittamiseen, ja se on aina niin kuin vallankäyttöä. Et mä ajattelen, että on asioita, jotka on vähän harvinaisempia asioita, jotka on tavallisia. Meillä on Radio Helsingin aamujen studiossa
Tia Forsström, jolla on monta titteriä. Ei mennä nyt niihin, olemme varmasti tässä haastattelun aikana saaneet jo käsityksen aika monestakin eri asiasta. Tia Forsström, yksi näistä titteleistä, anteeksi, mä nyt palaan näihin titteleihin, espoolaisrouva. Niin, ne on hei kirjan markkinointilitän. Mutta mä oon. Kyllä siihen sisältyy siis niinku viesti. Totta kai, niinku, että tämä mun espoolaisrouva hashtag siis on syntynyt siitä, että mä oon ihan hirvittävän tavallinen. Mä olen niinku tavallinen keski-ikäinen suomalainen nainen, mutta mä oon myös tosi tavallinen suomalainen huora. Mä oon ihan tavallinen espoolaisrouva, joka tekee seksityötä. Tämä on se viesti tietenkin siinä takana. Välillä pitää antaa tai saada piiskaa, niin se varmaan on. Onko toi yleinen pyyntö, että joku haluaa tulla tavallaan jotenkin? Piiskatuksi? Niin. Kyllä mä enemmänkin voisin ottaa niitä piiska-asiakkaita. Mielestäni se on tosi kivaa vaihtelua. Mä just viimeksi eilen juttelin ystävän kanssa, että mä en harrasta mitään muuta liikuntaa tällä hetkellä kuin seksiä. Niin se on hirveän monipuolista, mutta sitten tämä niin ylävartalo ja kädet jää vähän niin kuin paitsi jo, niin siinä piiska-hommissa tulee ne sitten kompensoi. Nyt kun mun vaniljainen viaton näkökulmani tähän aihepiiriin on pahasti järkkynyt, niin käykö sulla myös ihan semmoisia tavallisia? Seksityö on siis nimenomaan sitä. Mä oon siis vähentänyt mun dommehommia, eli näitä nimenomaan piiska- tai alistusta ja muita sessioita nostamalla hintaa. Ihan pelkästään siitä laiskuudesta, että ne vaatii enemmän valmistelua ja suunnittelua. Ja mutta että jo ennen kuin mä vähensin niitä vasiten, niin kyllähän siis seksityö on pääasiassa ihan just sitä tavallista seksiä. Ihan siis niin kuin suikkaria, käsitöitä, pikkusen hierontaa, panemista. Ja ehdottomasti suurin osa asiakkaista toivoo juuri sitä. Tavallista seksiä multa ei saa, koska se on ihan tavattoman hyvää tietenkin, mitä multa saa. Hei, tässä vaiheessa aamua kiitämme Tia Forströmiä ja kirja Ammatti rakasta. Se löytyy kirjakaupasta. Käytykää toki senkin puoleen. Kiitos, oikein mukavaa kesää. Samoin, kiitos.